Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään mä teen jotain hieman erilaista ja mä ajattelin pränkätä Patriciaa koko seuraavan päivän ajan. Mä oon tässä vuosien aikana järjestänyt Patricialle aika paljon sellaisia kivoja yllätyksiä. Esimerkiksi sen polttarit Espanjassa tai nyt 24 joululahjaa. Mutta tänään Patrician yllätykset ei tule olemaan ihan niin mieluisia kuin ehkä voisi luulla. Mä oon ostanut tätä videota varten paljon erilaisia tollasia pilailujuttuja ja prankkijuttuja. Ja jos sä tuutte tykkäämään tästä, laittakaa peukut pystyyn. Jos me saadaan 5000 peukkua pystyyn tälle videolle, niin mä voin tehdä näitä tällaisia prankkäysvideoita myös lisää. Ja hei, jos et vielä oo tilannut mun kanavaa, niin käy tilaamassa tuolta alhaalta. Meitä on täällä ihan just 150 000. Ja sit kun meitä on 150 000 mun kanavalla, niin tulee tietenkin spessu. Joten mitä pikemmin te haluatte sen, niin sitä pikemminkin kannattaa painaa tuolta tilan nappulaa. Mutta eiköhän aloiteta. Ensimmäinen prankki, jonka mä aion tehdä tänään Patricialle, on tällainen tekohuuliprankki. Kun se tulee tänne, niin mä aion laittaa nää huulet mun naamaan. Ja se luulee, että mä oon saanut jonkun allergisen reaktion, tai sit mä oon ottanut vähän liikaa täytettä huuliin. Apua! Siis kattokaa, miltä mun huulet näyttää. Siis mä... Siis jollain tavalla tää näyttää tosi aidolta, mut nää reunat vähän repsottaa tuolta ja musta tuntuu, että se on se, missä mä tuun jäämään kiinni, mut katsotaan. Moi! Tois mun hälytyskello toimi vielä, vaan. Moi. Mitä? Eiks sun hälytyskello toimi, hälytyskello kovikello toimi vielä? Ei. Oh my god, onks sä nähnyt? Mitä? No? Aa, joo, siis oh my god, kato mitä mun huulelle kävi. Siis mulla on joku allerginen reaktio. Näin, että mä katon. Oh my god, lähtikö sun viikset mukana? No, mikä toi on? Hyi! Siis mitä sä kuvaat? Mä kuvaan itse asiassa tällaista yhtä ruokahaastetta tässä, että mä syön 24H noita... Vai kuvaatko sä päiväni tuksuna? Niin, siis tosiaan Patricia, jos ihmettelet, mä kuvaan tätä 24H pääsiäismunilla, part 2. Me kuvattiin, itse asiassa kuvattiinko me tää viime vuonna yhdessä? No miten tota niin, sun huulet liittyy siihen? No se, oho, se oli vaan tämmönen pikku... liikaa munaa, niin huulet turpos. Tässä näkyy seuraava. Käykö tällainen Monster Energy? Joo, haluatko se jäitä? Okei. Okay. Sehän vasta huumorin tuotto saa sisältöä onkin, kun voi nauraa omille jutuille ja kelles muullekaan. Tossa. Kiitos. Hyi, joitsa sitä! No joo, mutta miten tää liittyy pääsiäiseen? Siis mitä nää on? Jääpaloja. Siis onko sulla jääpaloja, missä on hämähäkki, lelu hämähäkki sisällä? Mä oon katsomassa seuraavaksi leffaa, niin täältä löytyy meillä vähän sipsejä välipalaksi. Okei, nyt kun sä sait äsken ton pränkkijuoman, niin sulla on tossa nyt ihan oikeeta syötävää. Tällaisia barbecue-sipsejä. Ja mulla on täällä... Tässä on mun päivän ruuat. Mä oon syönyt tänään joku 5 tuntia pääsiäismunia. Joo. Vittu nää tulisi. Onko? Siis nää on vitun hyviä, mut sori, mut hitan tulisi. Mitä? Siis barbecue-sipsit vai? Siis ne, tosi hyvä maussi, mutta polttaa kyllä aika paljon. Mitä ne on? Barbecue-sipsejä. Mikä ihme? Se on ihan, siis mä söisin noita ehdottomasti, jos mä vaan pystyisin, mutta kato kun mä en syödä niitä tänään. Hei anteeksi rakas, oikeesti mä en ymmärtänyt yhtään, että ne on noin tulisia. Kato, ne on jotain uutuus barbecue sipsejä. Mä en tiennyt, että ne on noin tulisia. Mä, siis oikeesti mä söisin noita, jos mä vaan pystyisin. Vittu naurat siinä nyt oikeesti. Ei mut ei siinä mitään, siis ota vähän tästä tota niin jääpalajuomasta päälle. Siellä saattaa tulla kärpänen suuhun.
Ootsä kattonut tätä Ted 2? Oo, se on ihan sika hyvä. Okei, no ei sit sitä. Me katsottiin se just Markuksen kanssa. Hyi että mikä TikTokki! Hei, nyt katsotaan Netflixi. Hei, katsotaan tää. Tää on se, mistä Tuuli sanoi siinä meidän videolla. Mä ajattelin, että me voitais kuota tässä vaiheessa yksi TikTokki. Mä laitan sen sitten tähän. Ja joo, mä näytän siinä Patricialle yhden tällaisen taikatempun. Okei, Patricia, mä näytän sulle tänään yhden taikatempun, johon tarvitaan tällainen pitkä keppi ja sut. Okei, eli laitetaan tää keppi toiselta puolelta toiselle puolelle. Sitten tuut vähän taaksepäin. Ai hitto! Delia! Lopeta! Siis mä näytän linnun pelättimeltä. Niin muuten näytätkin. Mä otan sen. Arvaa mitä. Ai! Lopeta. Tää tulee kepis. Varoittaa, sä oot kepis. Tästä näkyy tää seuraava prank, joka Patricialla on tulossa. Eli mä esitän silleen, että mä menen käymään parvekkeella tupakalla. Hei, mä menen käymään tossa parvekkeella. Joo, vitsi kun mekin osattais tanssii tolleen. Leipää osata. Mitään muuta kuin syödä. Niin mulla onko nenä vuotaa noista sipseistä? Voi. Voi. Sähän niitä mulle tarjosit. Tuolla on hiton kylmä. Mitä sä teet siellä? Mä katson, täällä on yksi tämmönen. Mitä? Mitä hittoa sä teet? No siis mä poltan röökiä nykyään. Mä en viittinyt kertoa sulle. Todellakaan polta, mitä vittua sä teet? Eihän täs haise tänne saakka. Ai! Aaaaaa! Siis mitä sä duunaat? Mitä niin? No ne on tämmösiä pränkkejä. Hyi saatana! Mulla on tällainen soiva tyyny, eli tänne sisään on rakennettu kajarit ja sitten täältä menee johto, jonka saa yhdistettyä puhelimeen. Ja mä ajattelin, että mä laitan jotain kauhun kiljaisuja kuulumaan ja laitan ne yhtäkkiä soimaan, kun Patrician pää on tossa tyynyllä. Patricialle kysyttiin äsken, että miksi sen uudessa kuvassa sillä ei ole tuota kypärää eikä toppahousuja, niin sano, ne on eikö mitä sulta kysyttiin? Missä kypärä ja ulkohousut? No kertoi, siellä missä aurinko ei paista, eli kaapissa. No eikä me nyt herranjumala käytä plussa-asteella toppahousuja. Mikä toi ääni on? Mitä vittu? Mitä sä teit? Missä sun kännykkä on? Ei mihin. Mitä vittua? Mikä tää on? Siis ootko sä tosissaan? Siis mistä sä tilaat näitä härpäkkeitä? Siis ootko tää kaiutin tyyny? Ei tainu olla ihan suklaamaisteluvideo tämä. Siis mistä sä oot siis ihan oikeesti? Saanko tällä olla tuo kännykkää? Saa. No, ehkä mä voin tässä vaiheessa videota paljastaa, että eihän tää mikään pääsiäisvideo ollut, vaan pränkkään Patricia päivän ajan. Mikä oli sun mielestä paras näistä pränkeistä? Ehkä se sipsi, koska se oli oikeasti siis niinku ihan supertulinen. Mä en kestä mitään tulista. Ruokaa ja se poltti varmaan vielä vartin päästä ja toi tyyny oli ihan kiva. Toi on mun mielestä oikeesti tosi kiva toi tyyny, koska kelasit kun sä laitat sinne rentoutusmusiikkiin. Joo, tai sitten niinku, jos oikeasti oot yöllä ja sitten laitat päälle, niin se voisi olla ihan niinku... Tai jos sä haluat kuunnella vaikka mun YouTube-videoita, kun no, joo, en välttämättä, ei. Mut oli hauskoja. Kyllä! Hei, kommentoikaa tekin, että mikä noista pränkeistä oli paras. Ja jos sä katsoit videon tänne asti, niin kommentoi videon salainen sana, joka on... Källi! Edellisen videon shoutoutit menee Molla Tervaskannolle ja kiitos paljon. Kiitoksia. Me tehdään ehdottomasti jatkossakin lisää yhteisvideoita, mutta musta tuntuu, että mä en voi kyllä hetkeä nyt pränkkää Patriciaa, koska se tajuaa nämä mun jutut. Joo, ei missään nimessä. Kyllä, mutta me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi! Moi.
Bye. Bye. Bye.